kyllä läppä, kun tein siltä parvekkeelta naamalle ja ovat. Ihan vähän varmaan enää sattuu. Niin, no on tietysti. Petteri punaakin varmaan tuli. Tuli, joo. No niinpä se, oli ihan sikalakka nenälle vaan. Mutta ootapa sinne. Oota, pysäyttämään. Mulla on semmonen ihan sikaläppä juttu, niinku pistä silmät kiinni, ei tarvi muita tähän vielä. Silmät kiinni vaan. Pistä niinku näin kiinni. Naps, naps. Saanko avata? Avaa nyt silmät. Mikä oli tuo? En tiedä kyllä itsekään. Mutta jatketaan matkaa eteenpäin. Tuu. Pistäpä se kännykkä siitä pois, niin olisi yksi juttu. Kujan maaliin. Siisti vetä. Tuolla on Mikke. Oi. Avaa nyt silmät.